ajatuksia toinen toistaa synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuva rypenis. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Laitila King ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tämä video aiheena on lähipäivinä tulee se muuttopakkaus. Joo, muuttopakkaus live on tulossa. Lähipäivinä, mä en tiedä milloin. Mä oon menossa perjantaina kirjoittamaan vuokrasopimuksen. Täytyy varmaan kysyä, milloin viimeistä tulee muuttu, niin jos laittaa sitten, kun tietää paremmin, niin ajatukseksi sen muuttopakkauslive. Näin on. On se kiva, kun pääsen muuttaa vihtoja viimein. Vaikka mua vähän stressaa tämän sängyn kanssa, kai se sitten hyvin saada sinne uuden kämppään ainakin toivottavasti. Joo. No. Joo. Mut joo, se on sitten moro. Tilaa kanavaa!